Moikka taas kaikki. Täällä ollaan taas jälleen kerran klubin ytimessä podcastin parissa. Tällä kertaa meillä on aiheena europelit, sopivasti näin syksyn tiimoilla. Vieraaksi meillä saapuu tällä kertaa HJK lääkäri Tuomas Brink sekä maalivahtivalmentaja, mutta myös joukkueen johtaja Ville Valleen. Molemmilla kyseisillä herroilla on varsin pitkä historia klubin kanssa. Mennään aina sinne 2000-luvun alkuun asti. Näin ollen oli luontevaa kutsua kyseiset herrat saman pöydän ääreen perestelemään vähän jalkapallohistorian muistoja. Mutta ennen kuin mennään jaksoon, niin otetaan pieni nostatus toisesta varsin laadukkaasta urheilumediasta. Jalkapalloa ja muitakin urheiluasioita seuraa tietysti myös Suomen syvällisin ja suorapuheisin urheilumedia Aitio. Ja jos joukossamme on varsinaisia jääkiekkohulluja, kannattaa myös ottaa kuuntelun Suomen ehkä hurjin ja rajuun jääkiekkopodcast Kiivas. Kaikki tämä tietysti, jos vain uskaltautuu ylälauteille Petteri Sihvosen ja Samuel Savolaisen kerran, mutta vain omalla vastuulla. Niin, moikka. Tervetuloa tota klubin ytimessä. Nyt mun pitää miettiä, ollaanko me jo Tämä on viides jakso, missä ollaan tällä kertaa. Aiheena on tota europelit, ehkä niin kuin europelien historia. Nythän on tässä tota konferenssiliigaa kohta taas lokakuussa tota jatkumassa. Voitaisiin ottaa tähän alkuun tämmöinen kevyt ja ytimekäs vieraiden esittely. Jos vaikka Ville on hyvä ja aloittaa. Kuka olet ja mitä teet? Joo, kiitoksia, että saatiin tulla. Ja, ja tota, joo, mun nimi on Valleinen Ville ja mä toimin hk edustusjoukkojen maalevahtivalmentajana ja, ja sitten joukkojen johtajana. Joo, sitten. Joo, terve vaan. Kiitos kutsusta. Tuomas Brinkmaa HJK on joukkueen lääkäri yhdessä Klaus Köhlerin kanssa. Meitä on kaksi sen verran vaan ollut ehkä kuitenkin, että oothan sä itsekin pelannut muutama europeli, että mä oon vaan istunut siinä kentän laidalla. Niin, mikä muuten, jos mennään, Ville, sun niinku taustaa, historiaa. Kuinka on sulla on historiaa siis ylipäätään klubin kanssa? aikanaan b juniori ei hoikohon tuli, niin itse asiassa silloin taisi olla, koska se oli itse asiassa C-juniorit joo, että, että, siitä on vierähtänyt joku ne vuosi aikaa, hän silloin 14-vuotias ollut varmasti. Ja, hmm. ja tota, oikeastaan siitä asti, siitä asti, melkein seurasi ollut, että välillä käynyt jossain niinku hakee vauhtia, vauhtia, pohjoisessa tai, tai sitten muualla Helsingissä, mutta, mutta tota, on useampi vuosi jo pelaajana ja, ja sitten sit ja, ja, tota, seuraa erinäköisiä tehtäviä sitten töihin, ja tällä tiellä vieläkin ollaan. Että. Niin, mutta se, se pakko, vielä, mennään kohtaamaan sun työroolia enemmän, mutta pakko kyllä vielä kysyä, että siis sä olet toden totta, siis sä olet samaan aikaan valmentaja ja joukkueen johtaja, eikö näin? No joo, kyllä, joo, siinä on tietenkin vähän joutuu yhdistelemään aika paljon erinäköisiä asioita, ja, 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 tota, mutta kyllä se on, on pystynyt vielä sen handlaamaan ihan ok. Että, että, toki, toki, toki sen voisi tehdä, tehdä eri lailla ja aika moni seura sen tekeekin eri lailla. Että, et, tota, mutta, mutta ja seura on päättänyt, että se tehtävä, tehtävä tota, toteutetaan näin ja, ja, siihen on pitänyt vähän keksi keinoa sitten, että miten saa parhaan parhaa irti molempiin rooleihin sitten. Mutta niin. On ihan hyvin ja toiminut. Mitä muuten, jos näin mietitään ihan... Suomi-futiksen kontekstissa, Veikkausliigan kontekstissa, niin mitä ammattifutariseuran joukkueenjohtajan päivään kuuluu? Mitä se on niin konkretiassa se duuni? Jos nyt avaan jonkun verran oma niin omaa, omaa työkuvaani, niin, niin jos lähtee siitä, että kausi vaikka on lähdössä käyntiin, niin, niin hmm. ihan, ihan tota, vaikka ja, ja Suomen kuppeen niin kuin otteluiden järjestämistä, että niin kuin reissataan jonkun verran kuitenkin niin kotimaan kentilläkin. Niin, niin tota, ihan busseista ja ruokailuista ja majoituksista ja näiden pläänäämisistä. Ja, ja sitten kun uusia pelaajia tulee, tulee niin on sitten kotimaan rajojen sisäpuolelta tai rajojen ulkopuolelta, niin siinä on erilaisia tehtäviä, mitä, mitä, mitä pitää sitten niin tehdä ennen kuin se pelaaja saadaan, saadaan seuraa. Että, että on no, kansalliset pelaajat rekisteröidään semmoiseen pelipaikkajärjestelmään ja sinne sit merkitään kaikki, kaikki tiedot ja paperit ja muut ja, ja sitten taas kansainväliset siirrot, niin merkitään semmoiseen TMS-järjestelmään ja hmm. niin sitten naputellaan kaikki, mitä liittyy siihen pelaajan, pelaajan liikkumiseen, että, että, on se sitten vapaa pelaaja tai liikkuu rahaa vastaan, niin, niin sitten sinne jää järjestelmään kaikki tiedot pysyvästi ja, hmm. ja, ja sitten tietenkin tietenkin mitä tulee sitten pelikauden aikana, niin pelaajilla tarvii olla vakuutuksia ja, ja, asuntoja ja, ja tota, kaiken näköisiä asioita, että ne täällä uudessa kotimaassa tai sitten uudessa kaupungissa pärjäävät. Ja, hmm. ja tota, aika laajalti. Niin, kyllä se, joo, aika paljon erinäköisiä, erinäköisiä asioita. Että, et tota. Ja sitten tietenkin nyt, nyt, mikä tämänkin Tämänkin tota podcastin aihe on niin nämä europelit, niin sitten tietenkin niihin europeliihin liittyy, liittyy hyvin paljon näköistä asiaa, mitä sitten taas hmm. myös niinku mun, mun tulee sitten tehdä niiden pelien aikana. Että. Kyllä. Mites nyt sitten, jos tota, mennään herra lääkäriin. Lääkärihän ammattina on aika, tota, kaikki tietävät varmasti, mikä on lääkäri, mutta jos miettihän niin urheiluseuran kontekstissa, niin mitä se lääkärin duuni on esimerkiksi nyt sitten just tota, klubilla? miten, jos sä sun työpäivää. Joo, ja mä oon varmaan nyt se kaikista toimettomin useimmiten niin koko organisaatiossa ja hyvä niin, mutta tämä ei ole ensinnäkään mun päätoimeni lainkaan, mm. että et tota, ää, on, on, siis ihan muissa töissä tuolla mehiläisessä ortopedina ja sitten hoikoo joukkuelääkärinä. Mä ehkä tässä lähetyksessä on sen takia, kun mä oon ollut mm. kuitenkin kuitenkin hoikoo joukkuelääkärinä 23 vuotta, että sillä tavalla ehtinyt näitä europelejäkin kertyä, mutta mutta siis käytännössä siis sääntöjen mukaan äh, Veikkausliiga otteluissa pitää kotipeleissä olla lääkärin. Mm. Ja edelleen sitten UEFAn sääntöjen mukaan näissä europeleissä, myös vierasotteluissa pitää lääkärin mm. reissata mukana. Ja vielä sitten sellaisena niin vielä niin näissä eurokotiotteluissa pitää olla kaksi lääkäriä paikalla. Et pitää olla joukkueen lääkäri ja pitää olla sitten vielä tämmöinen niin järjestävän tahon puolesta tämmöinen niin sanottu pit emergency doctor, eli tämmöinen kentäläitä lääkäri. Mm. Ja totta kai lääkärin tehtävä on, on sit niinku ottaa kantaa loukkaantumisiin, sairastumisiin. Meillä on HIKssa hyvä tilanne, meillä on kaksi erinomaista fysioterapeuttia siellä. He ovat aina harjoituksissa läsnä, ottelutapahtumissa läsnä, että he ovat niinku läheinen kontakti sitten no. mullekin ja Klausulle toiselle lääkärille sitten. Että aika paljon myös asioita, joita vaikka mä läsnä harjoituksissa tai Aina välttämättä peleissäkään jompikumpi on, mutta vieraspeleissä ei olla, niin, niin sit joskus päivittäin ollaan niin WhatsApp-yhteydessä tai muuten puheenväleissä sitten joko fysioterapeuttien pelaajien tai pelaajien läheisten tai, mm. tai sitten valmentajien kanssa. Niin. Tämän tyypistä. Mites toi muuten menee, että jos otetaan tämmöinen niin skenaario, jossa tota, sanotaan, että tulee taitomatsi, tulee loukkaantuminen. Ja sitten se tulee varmaan oletettavasti niin kuin sun työpöydälle tai sun kollegan työpöydälle, että pystyykö tätä tyyppiä peluttamaan esimerkiksi enää. Onko se semmoinen, niin mennään nyt vähän jo niin tietotapaa detskuun, mutta tavallaan, että, että, että mä voisin kuvitella, että siinä on kuitenkin jonkunlainen paine olemassa, että se on kuitenkin sit se sun sana varmaan aika painava siinä vaiheessa, joka voi sit myös vaikuttaa merkittävästi siihen itse matsin tai jopa niin kuin seuran menestyksenkin niin kuin lopputulokseen. No ehkä se painetilanne nyt lähinnä on sit siinä ottelun ollessa käynnissä ja, ja mm. se päätöksenteko, että pystyykö niinku jatkamaan pelaamista vaiko eikö. Mm. Ja, ja tota, et, et siinä ikään kuin on silleen aika kriittinen päätös pitää tehdä, että et ei, ei voi niinku pitkäksi aikaa jäädä ihmettelemään pelata vajalla ja näin poispäin. Et, et se on ehkä semmoinen, missä joutuu joskus vähän sitten tekemään nopeitakin päätöksiä tietyn tyyppisen aikapaineen kanssa, mutta muuten niin kuin, tavallaan ää, sit se päätöksenteko tapahtuu rauhassa ja keskustellen ja sitten kun on tehty mm. tutkimuksia ja sitten jutellaan pelaajan kanssa, totta kai fysioterapeuttien kanssa, valmentajienkin kanssa ja siihen päätökseen sitten, että onko pelikuntoinen vai ei, totta kai riippuu, riippuu se, että minkälainen vamma on kyseessä, mutta myös vähän sit siitä, että, et minkälaista riskiä sit kukin on halukas ottamaan – miten hmm. tärkeä matsi on tulossa, onko tulossa vaikka äh, mestaruuskaan paljon ratkaiseva peli, onko tulossa joku tosi tärkeä europeli vai onko sitten ne tärkeimmät pelit vasta myöhemmin tulossa, mikä on pelaajan uran vaihe, mikä on pelaajan sopimustilanne. Hmm. Tällaiset asiat niin jossain määrin vaikuttaa siellä ratkaisuihin, mitä muita pelaajia meillä on käytettävissä hoikoissa. Nyt on ollut siitä hyvä tilanne, että meillä on laadukkaita pelaajia paljon myös ollut kokoonpanon ulkopuolella, hmm. koska, koska tota kaikki ei ole samaan aikaan kokoonpanon mahtuneet. Että se antaa tietenkin myös sitten vapautta ikään kuin hoitaa ja kuntouttaa huolellisesti pelaajat. Hmm. Ja se on totta kai kaiken lähtökohta, että jatket pelaa silloin, kun ne on parhaimmillaan ja terveenä ja pystyy hyödyttämään joukkuetta ja itteensä. Kyllä. Yksi ihan mielenkiintoinen kysymys, mikä tulee mieleen sun kokemuksen perusteella – Kuinka usein pelaajat pelaa loukkaantuneena? Öö, no, öö, jonkinnäköisten kipujen kanssa pelaa hyvin moni koko ajan. Mm. Siis sillä tavalla, että on jotain pientä kremppaa, joku pieni tuntemus jossain. Se, jos pyritään siihen, että ei olisi mitään tuntemuksia, niin voi melkein kokeilla, että tuntuuko se enää pulssiin ammattifutaajalle. <hätä> niin. Näin se on, mutta et, et, et sitten niinku kyllä väitän, että vaikka nyt, Tämä kausi nyt ei tuloksellisesti ole ollut paras mahdollinen, mutta me katsotaan aika tarkkaan myös noita meidän loukkaantumisia. Mm. Meillä on ollut harvinainen tilanne, että meillä on melkein ollut niin kuin todella paljon pelaajia käytettävissä tästä kauden aikana. Joskus on ollut haasteena, että me on ollut paljon vaikkapa lihasvammoja, niin tänä vuonna sellainen tilanne ei onneksi ole ollut, että on pystytty pelottaa terveitä pelaajia. Mm. Pääsääntöisesti mä en nyt laske näihin tämmöisiin pieniin lihaskoulutuksiin, mitä nyt niin, urheilijoilla niin kyllä, on. Just näin. Ö, mutta silloin, jos se loukkaantuneena pelaat, niin ei yleensä sitten, äh, ei sitten ole kyllä hyötyä sille joukkueellekaan, että, mm -hmm. että jos, se ei ole täyskuntoinen. Että kyllä noissa peleissä pitää, varsinkin europeleissä, kovissa peleissä ja totta kai peleissä myös, niin olla ihan, ihan tikissä, että sinne kentään kannattaa mennä. Just näin. Tota, hei, hypätään. Ei kun tulla vaan. Joo. Niin, tota tuossa lääkäreiden ja fysioterapeuttien roolista, niin, niin ehkä siihen haluan sanoa sen, että me, me ollaan silleen niin kuin oltu onnellisessa asemassa, että meillä on, meillä on ollut niin kuin tosi hyvät lääkärit, pätevät ja, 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 tota, ja myös fysioterapeutit ja, ja, semmoiset, jotka on niin kuin kokeneita tuolla kentällä, koska mm hmm. just niin kuin sanoi, että väliin tulee niin kuin ottelun, ottelun keskellä tilanteet, kun pelaaja loukkaantuu, ja silloin pitää niin kuin, toki pelaajan vamman ehdoilla mennä, mutta, mutta se, että pystytään tekemään kumminkin niin oikeita ja nopeita päätöksiä, mm. ettei tosiaan niin kuin, pelata pitkiä aikoja vajaalla. Ja, ja, tota, Sitten jos tapahtuu jotain peli-aikana mm. semmoista, että siinä pystyy, sen voi antaa tai on vaikka tikattavaa tai muuta, että et, tota, et, on niin tärkeitä hetkiä sille, että et joukko ei pelaa vajaalla tai ei välttämättä tarvitse tehdä niin turhia vaihtoja ja, ja muuta. Että, mm. et, ei välttämättä niin kuin näy, näy niin kuin suurelle yleisölle, mutta, mutta niissä on, niin kuin, on joitakin kertoa, että siinä on niin voitettu sitten pisteitä tai, tai mestaruuksia sen vuoksikin. Ehdottomasti. Ihan mestaruuksikin. No ne voi olla, että loppupeleissä ne on kantanut siinä loppuun asti. Joo, kiva. No, no. Joo, tulee vähän huono omatunto. Po- pohkaa, se, <laughs> pohkaa se kauden jälkeen, kun tuntuu, että ei ole mitään tehnyt tai ei tavallaan Kyllä. omalla toiminnalla. Ehkä joskus joitain tämmöisiä joo. tilanteita on voinut olla. Joo. joo. Ja se niin kuin huomaa sen, että meilläkin kun on ö, veikkausliikassa, niin vierasotteluihin meiltä ei lähde niin oma lääkäri mukaan, niin paitsi joihinkin, joihinkin tota, johonkin otteluihin, niin, siinä sitten ollaan niin kuin vastustaa joukkojen lääkärin varassa. Mm. Ja, että, että siinä voi tulla voi tulla sitten pieni ero, että, että jos meidän pelaaja, kaksi pelaajaa loukkaantuu samanaikaisesti, niin, niin todennäköisesti se kotijoukkojen pelaaja paikataan ensimmäisenä. Että, ja me odotetaan sitten hivenen pidempään, mutta kyllä, se on juttu. Että joo, se, joo. Se. Totta, no mutta hei, äh, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin molemmat herrat on klubin kanssa tehnyt ihan hyvän rupeaman tässä. Ja nyt nimenomaan tälle, jos menee niin kuin europeleihin ja euro europelien konteksti ehkä niin kuin tarkemmin ja historiaan, niin ihan ensimmäiseksi pitää kysyä, että jos te mietitte sitä, sanot, tässä podissa on puhuttu esimerkiksi paljon siitä, että miten pelkästään niin kuin klubinkin fasiliteetit on niin kuin kehittynä ylipäätään, niin kuin on menty eteenpäin vaikka erinäisten puitteiden osalta, mutta jos te mietitte niin kuin teidän kokemuksia vaikka jostain 2000-luvun alkupuolelta, niin verrattaa vaikka tähän päivään, onko niin kuin, jos lähdet, sanotaan vaikka, että klubi lähtee pelaamaan ulkomaille matsia? Onko siellä niin kun, onko puitteet aina niin mahtavat vai onko se niin kaupunkikohtaista, että jossain kaupungissa on niin vähän puitteet perseestä tai jotain vastaavaa? Tuleeko mieleen esimerkiksi jotain mestaa, mikä ei välttämättä olisi ollut hirveän kiva mesta? Niin. No, jos aloitan, niin, niin tuota, kierroksilla niin, niin, puitteet voi olla niin välillä ei niin hyvät ja, ja sitten taas kun pääsee niin kierroksilta eteenpäin, niin tietenkin se niin UEFA-vaatimuksetkin niin kasvaa. ja, hmm. ja Sitten voidaan sanoa, että nyt niin kun niin lohkovaiheessa, lohkovaiheessa pelataan, niin silloinhan ne puitteet on joka paikassa kyllä hyvät, että niitä niin vahditaan hyvinkin, hyvinkin tarkalla silmällä, mutta, mutta sitten taas No, jos mennään sinne 2000-luvun alkuun, niin, niin varmasti silloinkin oli ja, ja mun mielestä ollut jo niin kuin nyt viime vuosinakin karstakierroksilla ollut välillä pelattu sellaisissa paikoissa, missä, missä ei, ei sitten taas meidän mielestä ole ollut järkevää niin kuin pelata hmm. niin tai että mitä tulee ihan kenttään tai, tai pukukoppeihin tai muihin tiloihin, mutta hmm. eroja on. Onhan niissä eroja jo, jos miettii vaikka niin kuin, oman niin kuin, rupeamaan viimeisintä ja ensimmäistä peliä, niin nyt tuossa oltiin Sveitsissä, missä tietenkin kaikki oli niin kuin Sveitsissä on, että, että, että niin asiat on mintissä ja eka, eka mesta, missä mä olin, oli, oli sitten taas Valko-Venäjällä, mikä oli sit aika lailla erilainen paikka, Ni, niin, niin onhan niin eroja. Ja toisaalta Näin. siinä tulee niin nähtyä sit kuitenkin semmoisia paikkoja, mihin ei ikinä kyllä lomalle lähtisi. Hmm. Ja se on se suola. Myös, että et tulee käytyä semmoisissa mestoissa, missä ei, ei muuten tulisi käytyä. Hmm. Lääkärin näkökulmasta sitä miettii totta kai niin futisihmisenä, katsoo sitä kenttää ja muuta fasiliteetteja, mutta kyllä mä muutaman kerran olen miettinyt, että jos tässä niin kuin oikeasti kävisi jotain pahempaa, nyt koputetaan puuta, ei ole käynyt vielä onneksi mitään semmoista pahempaa, mutta että et, et minkälaiset niin kuin sairaalat on siinä lähettyvillä mikä on se hoidon taso. Hmm. Ja, ja, se, että miten me saadaan hinattua nuo jätkät sitten niin kuin Suomen hoitoon, ettei ei vaan tänne niin kuin jouduta. Että se on yksi asia, mikä sitten voi mietityttää myös tuon reissun päällä. niin. Tota, en nyt kerrota vaan yhteen valtioon, mainitsit tässä vaan nämä kaksi esimerkkiä, mutta jos miettii tälleen niin kuin Eurofutiksen tota puitteita ehkä tälleen niin kuin isossa kuvassa, niin kertokaa vaan, jos mä oon väärässä, mutta mä voisin jotenkin kuvitella, että heitetään nyt vaikka maat, kuten vaikka Saksa, Englanti, Espanja, tämmöiset niin isot fudismaat, mä jotenkin voisin kuvitella, että niissä on kiva pelata jalkapalloa, mutta onko se sitten, niin kuin, että sit jos mennään niin kuin enemmän idän suuntaan, niin siellä sitten niin kuin kulttuuri on kuulemma aika kovaa kuitenkin, että siellä on niin kuin fanit tosi kovin siellä messissä, mutta tota, onko se sitä niin tämmöiset, puhutaan niin kuin fyysisistä puitteista, niin siinä saattaa olla sitten se ero, sanotaan esimerkiksi tälle lännen ja idän välillä. Kyllä varmasti joo, että, että on isoja eroja ja me ja tota, tosiaan nyt viime vuosina jos miettii, missä mekin nyt ollaan oltu Länsi-Euroopan maissa, niin kyllä siellä niinku kaikki hommat toimii. Ja, mm. ja, tota, ja sitten ne on tosi kokeneita, niin kuin mitä tulee vaikka hotelleihin tai, tai se itse jalkapallotapahtumaan, niin kun on, siellä ollaan niinku pelattu pitkään ja, ja pelattu kansainvälisiä pelejä ja europelejä paljon, niin, niin siellä kaikki tietää, miten niin hommat toimii. mutta sitten taas, jos menee pienempiin maihin ja sitten tuonne itään, niin, niin, niin siinä saa olla aika tarkkana sitten, että Pitää huolta siitä, että kaikki on, niin kuin, tai vaikka kaikki olisikin niin kuin, suunniteltu valmiiksi ja, ja luvattu, että kaikki toimii, niin, niin siltäkin pitää koko ajan olla siinä niin kuin vieressä ja katsoa, että hommat, hommat toimii ja menee eteenpäin. Että mm. ei voi oikein niin kuin, luottaa mihinkään. Että, että kyllä niissä on niin kuin, tosi isot erot. Mm. Joo, kyllä, mutta sitten toisaalta, kun on noit, kuitenkin sieltäkin tulee noita isompia seuraajia, vaikka muuten sitten infra voi olla, mitä on, on, sitten, mutta usein niillä kyllä on aika makeat treenikeskukset ja stadionit sitten on isommilla hmm. seuroilla, että, et ne kyllä, ja tietenkin budjetitkin on sitten jo muutama kertaluokkaa erilaiset kuin HJKlla. Niin. Sit kun mennään sitten vähän, vähän ylemmälle tasolle, hmm. niin tota, muutama tämmöinen kokemus kyllä on, että missä muuten ympärille ei oikein ollut mitään, mutta sitten kun saapuu sinne stadionille tai treenikeskukseen, niin ne on kyllä upean näköisiä paikkoja. Niin, niin miten muuten, tälle jos kysyy joukkuejohtajan näkövinkkelistä, niin tota, tuleeko, jos meet otetaan nyt esimerkiksi vaikka joku Saksa tai joku Länsi-Eurooppa ja siellä mennään kivoihin puitteisiin, niin tuleeko joukkojen johtajat niin ku, tota, skrakat päällä moikkaamaan asua vai mikä tämä on tämä asetelma ollut siellä yleensä? Niin, no tota, näissä niin kuin niin, semmoinen käytäntö, että, että on että yleensä niinku aina matkustetaan paikan päälle niinku pelipäivää edeltävänä päivänä. Mm. Sitten on niinku semmoinen virallinen harjoitus sillä. Ja sitten on niinku pelipäivä aamuna on semmoinen, niinku pelipäivän niinku palaveri, missä sitten kokoontuu niinku vierasjoukkojen ja vastustajajoukkoja niinku ihmiset ja, ja, sitten erotuomarit ja, ja, UEFA-väki ja, ja, ja mm. mitä siihen niinku pelitapahtumaan liittyy, on sitten lääkäreistä ja palolaitoksesta ja poliisista alkaen, että, että siinä käydään kaikki läpi, että käytännössä menee niin kuin tietyn kaavan mukaisesti, että siinä niin kuin joka kohteessa kyllä niin kuin tullaan, tullaan niin kuin treffaamaan ne, ne hmm. kaikki, kaikki henkilöt, että et tietenkin osas paikkaa ihmiset on pukupäällä ja kraikakaulassa, ja jossain sitten ollaan verkkarit päällä, että se on vähän niin kuin, että miten, miten se seura on päättänyt, päättänyt että miten henkilö, henkilökunta puetaan. Kyllä, kyllä. Tota, tuleeko mieleen jotain, pitää kysyä tälleen suoraan, mutta tuleeko mieleen jotain seuraa? Silleen, toki voi tulla hyvässäkin mielessä mieleen, mutta tälleen nimenomaan kun puhuttiin puitteista vaikka, että miten vaihtelevuus löytyy, niin tuleeko mieleen jotain seuraa, mistä on jäänyt ikävä maku suuhun? Ehkä ei välttämättä siitä itse seurasta, mutta tavallaan kokemuksena niin kuin kokonaisvaltaisesti niin kuin pelireissusta tai vastaavasta. Niin, no ei mulla ainakaan niin seurasta vaikea, vaikea, sanoa semmoista, että välissä on ollut, niinku, että, että joku joukko on joutunut pelaamaan esimerkiksi evakossa ja sen takia on ollut niin haasteita, haasteita tiettyjen asioiden kanssa. Evakossa? Niin, että he pääse vaikka pelaamaan omalla kotistarikalla tai joutuu pelaamaan eri kaupungissa ja, ja muuta, että, että, liittyen siitä, että ei vaikka kenttä täytä sitten uefa vaatimuksia Ah, niin standardeja. Joo. Joo. Mutta tota, mutta mut sitten taas muuten niinku on, on paikkoja, missä on erinäköisiä haasteita, että on, on, vaikka maita ja kaupunkeja, missä ei vaikka löydy hotelleja tarpeeksi, että et tietää aina, että jos, sinne, jos se on niinku yksi vaihtoehto, mistä, mistä arvotaan vastustajani, niin, niin, tietää jo, että se tuottaa niinku tuskaa sitten saada, niinku, saada joukkoille niinku majoitukset tai muuta, että hmm. sit taas tämmöisiä, niinku, haasteita. Että... Eikö se vallu myös sille? anteeksi, Anna Joo, haastattelemaan. kun tulee, tulee niinku se vastustaja, tiedetään, sanotaan arvonta, tai pelataan matse ja sitten tiedetään, päästäänkö jatkoon, ketä vastaan on, niin siinä on sit, mitä pari viikkoa aikaa puhaa, lennot puhaa, majoitukset, kaikki järjestelyt. Et sitä on niin aina ihmetellyt, ja se on varmaan sullekin aika stressaavaa aikaa, sitten, kun, pitää tehdä monennäköiset järjestelyt, ja siinä ei aikaa hirveästi ole, ja löytää tosiaan riittävästi vaikka hotellihuoneet tuommoiselle köörille. Kyllä, usein on useasti se on kaksi viikkoa se aika ja välillä on ollut semmoisia aikoja, että se on ollut niinku viikko, viikko että, me ollaan saatu tietoa, että pitää lähteä, niinku, että on ollut kaksi vaihtoehtoa tai neljä vaihtoehtoa ja, niin. sitten Sormet ristissä pitää toivoa, että siihen tulee sellaisia vaihtoehtoja, että mihin esimerkiksi ei tarvi viisumeita pelaajille, koska se on jo niin mahdoton tehtävä, että pitää sanoa vaikka kolme eri maahan viisumit, jos sinne pitää laittaa passit kaniin, niin se on niin silkkamahdottomuus. Ja sitten tietenkin yleensä, kun Euroopelit alkaa heinäkuun lopulla, niin sitten jo elokuussa ja syyskuussa niin vielä on niin keski-euroopassa lomakausi, niin, niin sitten on niin kuin hyvin vaikea tietyissä kohteissa niin kuin löytää majoituksia ja, ja lentoja. Hmm. Että tota, et kyllä semmoinen niin haastavi aiko välillä ollaan eletty. Ja, ja tota... niin. Tuleeko muuten mieleen kummallekaan keissi, että olisi pitänyt no, pelätä oman turvallisuuden tai niin kuin seuran turvallisuuden puolesta? Mm. No, mä, voi voin aloittaa, niin mielellä varmaan jat jatkaa, mutta tota, tuossa on miettinyt, jo ollut tosi niin niinku sille kivoja paikkoja, missä on ollut paljon yleisöä ja, ja semmoinen niin loistava meininki niin katsomussa, mutta, mutta sitten taas mulle tulee jotenkin Belgrad mieleen semmoisesta paikasta, että, että oli semmoinen, mulla on itse asiassa oltu pari kertaakin siellä partisanin ja tota, punastähteen vastaan, mutta ehkä jopa enemmän se partisani, se niin kuin bussimatka, tai missä me, oltiin, missä me ja sitten se niin liikkuminen niin sieltä sinne stadionille, niin, niin, se oli jo semmoinen, niin kuin, että, että siinä oli useampi sata metriä, niin oli, oli bubeaa ja muita, missä oli sitten taas vastustaa niin faneesi istu, istu, tota, ja istui, tota, ja odotti peliä. Ja sitten tuntui, että sieltä kaiken näköistä tulee niin kuin bussin kylkeä ja muuta. Tuli vähän semmoinen niin kuin, niin kuin painostava niin kuin ilmapiiri mun myös siinä, että hmm. se tuntui ehkä semmoiselta niin kuin jokseenkin niin kuin turvattomalta, että ja sitten myös ehkä se, kun mentiin niinku kentällekin, niin semmoinen niinku yleisen paine siellä, että hmm. se on niinku se se tota, niin kuin tunnelma on niin kuin erilainen mun mielestä siellä. Oliko se siis jotain pulloilleen bussin kylkeä vai mitä siellä sitten? Niin en mä oikein tiedä, mutta jotain niin semmoista. Ja, ja sitten ihan semmoinen niin heidän niin semmoinen, niin kuin, kun katsoo niin ulos niin tuli semmoinen fiilis, niin kuin, että, että, ne ei ole hirveän ystävällisiä meitä kohtaan, jos niitä bussi nyt niin vähän ja, ja muuta. Mutta. Ja sitten sama niin kuin peleissäkin, myös se niin kuin punainen tähti niitä vastaan, niin, niin olihan semmoista niin kuin erilaista niin kannattamiskulttuuria kuin Joo. mihin on tottunut. Ei, olit, olet ollut, olet silloin pelaajana sitä partisaan Belgradia vastaan. Mukana, koska toi on mulle jäänyt myös mieleen semmoisena ottelutapahtumana. Muistan myös, että varmaan kiilsain ennen niin se rupesi tulee bussin kylkeen pulloa, mitä nyt tulikin. Ja, ja mun silleen, mähän, mä voin, mietin sitä silloin, muistan miettineeni, että nyt kun olisi pelaaja ja menisi tuonne kentälle, niin se olisi vielä, nyt vähän niin kuin, taustahenkilönä, niin en ole sen kohteena, sen vihan kohteena. Paitsi silloin, kun menee lääkärinäkentällä, kyllä sieltä silloinkin tulee vähän huutoa ja kuittia, mm. kuittiin, mutta ne kyllä osas luoda semmoisen painostavan ja pelon ilmapiirin ihan varmaan tarkoituksellisesti. Ja jos muistat, kun mentiin bussilla sinne stadionille, niin vielä ne käytävät, kun käveltiin pukukopille, siellä oli semmoisia uhkaavia graffiteja maalattu sinne käytäville. Et ihan tarkoituksella on varmasti tehty sillä, että vastustajajoukko on vähän Henkistä yliotetta. Henkistä yliotetta ja siitä matsista pitää sanoa se, että jäänyt mieleen Medo pelasi meillä silloin keskikentällä ja loukkaantui siinä pelissä. Ja Medo, Medo sai paljon yleisöä kyllä siinä pelissä ja loukkaantui muistaakseni Tokalpuolella ja silloin se fysioterapeutti Sasu Setälän kanssa mentiin sitten sinne kentälle. Ja Medo oli vähän jo sitä mieltä, että hän ei enää pysty jatkamaan, mutta sitten jotenkin me saatiin Sasun kanssa niin kuin tsempattua, että jatka nyt ja ja sitten oikeastaan se loppun pelistä, niin Medo pelasi aivan upealla tavalla. Jollain tavalla niin kuin varmaan sai semmoiset adrenaliinit siitä. Ja eikö se päättynyt sit siihen, että Medo, Medo, teki diilin Partisan Belgradin kanssa. Ja mä väitän, että iso merkitys olisi lottelun lopulla sen, tavallaan sen jälkeen, kun sai osumaa Ja sit siitä sisuntuneena niin kuin meni vielä sinne kentällä pelaamista ja varmasti jätti niin kuin vaikutuksen. Hmm. Mut Mutta hei se yleisö sen jälkeen, kun peli oli Päättynyt, okei okay, me hävittiin se peli, mutta nehän taisi antaa uploadit meille sitten kuitenkin, sitten kun se peli oli ohi, niin tavallaan se mentaliteetti käytyi. Aivan, niin että sitten se tavallaan jännite purkaantuu. Jännit, okei okay, ne oikein. voitti, partisaan voitti ja kaikki oli hyvin, mm. mutta muutenkin <laughs> tavallaan ehkä tykkäs meidän yrittelijäisyydestä siinä ottelussa ja muutenkin asenteesta. Niin, niin onks muuten, jos miettii siis ylipäätään otetaan niinku fanit ehkä tarkasteluun, niin okei, okay, että on ollut tämmöisiä keissejä, niin Puhuttiin tuossa äsken vaan siis niistä puitteista, että miten puitteissa saattaa olla eroja. Mm. Mutta voisi kuvitella, että yhtä lailla siis faneissa on varmaan jonkun verran ero. Onko niinku faneista, tämä oli nyt yksi esimerkki, mutta tuleeko mieleen jotain niinku muita, että onko ollut jotain, jos miettii siis vielä jotain 2000-luvun alkuun, niin voisin kuvitella, että on saattanut olla ihan villi meininki jossain, jossain tota kaupungeissa. Hmm. No ehkä mä palaan vielä tuohon Belgradin just, että, että ne molemmat niinku partisaniassa, tuo punainen tähti, niin just se, että joo fanit, mutta niin kuin Brinkikin tuossa sanoi, että se niinku molemmissa oli semmoinen pitkä ahdas käytävä sinne kentälle, pukukopeista mm. kentälle, että se joudut siinä niin oikeasti jonkun minuutin olla ja miettiä asioita ja katella niitä graffitteja ja sitten oli mm. asestettu poliiseja niinku siinä matkan ja muuta, että et, mä en tiedä, että, että se voi olla, että kaikki noin niinku kuin yhteensä niin luo, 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 siihen niin vastuusta että mihinkä me ollaan menossa, että mistä mm. täällä on niin kuin, poliisit, konekiväärit kädessä niin kuin täällä tunnelissa ja ja sitten kun se menee tulos sieltä ja sitten kun ne ottaa sut vastaan siellä kentällä, niin just semmoinen, että, että, että varmasti se on just näin, että siihen luodaan myös tarkoituksellisestikin semmonen niin semmoinen fiilis niille vastustajille, kun ne tulee sinne, että teillä ei ole mitään saumaa. Että, mutta, että, mutta joo, että missä muualla, niin hyviä fiiliksiä, ei nyt pelottavia fiiliksiä, vaan just semmoinen, missä on niin nauttinut, nauttinut sitten, että vitsi, onpa mageni, hmm. mutta että, kun on niin paljon yleisöä, niin, niin kuin Skotlanti, seltikin ja me ollaan muutaman kerran oltu itse asiassa 2000-luvun alussa ja sitten nyt tota, sit varmaan olisiko ollut joku 20 tai jotain toisen kerran, mutta ne on ollut kyllä kivoja paikkoja. Tietenkin niin kuin Saksassa sitten, että hmm. missä on ollut paljon Schalkea vastaan ja, ja nyt oli Frankfurtia ja muuta, että kyllä siellä niin tommaset, missä on niin useita kymmeniä tuhansia ihmisiä ja, ja, ja siellä on semmoinen – kulttuuret, siellä lauletaan ja huudetaan ja muuta, niin on se niin kuin hieno, hieno niin jalkapalloilijan ja taustahenkilön niin kuin olla, olla, töissä. Että. Niin. Niin miten muuten nyt sitten, jos tuosta siirtyy, niin kuin, puhutaan ehkä niin kuin klubin meiningistä, ja sit, tai ylipäätään siis just, että, että, okei, on ollut hyviä kokemuksia europeleistä, mutta sitten jos mietitään niin kuin, Just niinku klubin kontekstissa, niin näettekö te sitä, että nyt jos miettii tätä teidän historiaa, mitä te olette kuitenkin klubin kanssa tehnyt hommia, niin miten te näette, että kuinka paljon se on siirtynyt se meininki sitten Suomeen, tai onko se aina ollut Suomen europeleissä niinku paikallaan se meininki, vai että onko se niin kuin, nähdäänkö me jotain niinku kehityskäyrää esimerkiksi jonkun fanikulttuurin tai vastaavan suhteen? Mikä fiilis? No varmasti se on mennyt eteenpäin ja, ja koko ajan mennytkin ja, ja nyt jos puhutaan niinku niin, mm. niin meillä on niin kuin miettii yleensä mitä meillä on nyt ollut viime vuosina, niin ne on ihan hyvällä tasolla. Ja, ja sitten täytyy antaa kiitosta kyllä siihen meidän klubipäätöön, että kyllä se on ollut mm. niinku, itse asiassa aika moni, ketä on ollutkin katsoa pelejä, niin on ollut niinku tosi mielissään siitä, että, et, tota, et siellä on niinku kasvanut se ihmismassa, ketä siellä on, ja sitten se oikeasti on niinku ollut kannattomista, ja, ja, siellä on ollut lippuja, ja, ja, ja erinäköisiä, fanikulttuuri näkyvillä. Mä olen niin vahvasti sitä mieltä, että jos katsoo vaikka tuohon länsinaapuriin vaan, niin, se niin kuin, että kyllä siellä niin kuin tosi moni ihminen tulee sen tunnelman takia sinne peliin, ettei pelkästään sen niin kuin pelin tason takia. Ja, ja kyllä se niin kuin pelikin näyttää paremmalta, kun siellä katsomossa on niin kuin ihmisiä. Että, mm. että, että Sillä on niin kuin valtava, valtava merkitys kyllä. Että, niin. että täytyy olla tyytyväinen siihen, miten tuossa meidän, meidän Bolt-areenalla niin ihmiset käy ja, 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 miten he siellä kannattaa ja käyttäytyy. Joo, se pitää paikkansa ja, ja tota, kyllähän tässä on niinku kokemuksia nyt vaikka tämä meidän viimeisin reissu Sveitsiin, niin kyllähän siellä meidän fanit piti enemmän ääntä kuin paikalliset fanit niin kuin vieraspelissä, että, hmm. et, tota, ää, on, on, myös vieraspeleissä tullut, tullut tukea. Niin, sinne lähtee jengi kuitenkin hyvin messiin. Totta kai varmasti riippuu niinku paikasta, et miten hmm. on sitten lentoja löytyy ja, ja muuta, mutta kyllä, kyllä siellä muutamat tunnollisimmat fanit on niinku joka puolella. Se on aivan hämmentävää, että terveisiä ropposille, jos katsotte tätä, kuuntelette tätä ja, ja tota muitakin, mutta, mutta että nyt esimerkiksi Sveitsissä, paljon siellä oli porukkaa? Okei, mä luulen, että semmoista sadaluokkaa. Niin. Hmm ja hyvä ääntä piti siinä Kyllä. koko matsin ajan, niin kuin sanottu, niin parempaa tunnelmaa kuin kotijoukkueen fanit siinä pelissä. Niin. Mites muuten, Ville, mikä sun fiilis on, jos miettii sit taas tälle, niinku pelillisesti, ollaanko niinku, äsken puhuttiin kulttuurista, fanimeiningistä näin, mutta jos miettii sit taas niin pelillisesti, niin sä näet myös siinä sitten selkeän kehityskaaren, vai miten sä näet, että onko niin pelillisesti menty eteenpäin? No varmasti on jo, ja kyllä niinku varmasti muuallakin mennään, mennään mm. niinku eteenpäin, mutta, mutta tota, et alussa puhuttiinkin, että et, et on se sitten pieni maa vaikka tuolla Baltiassa tai, tai, tai muualla mitä euroopassa niin siellä ne niinku joukkueiden budjetit voi olla erilaisia kuin täällä meillä. Että mm. Pitää niinku myös muistaa se, että, et mihin, me, mihin, me, verrataan itseämme, että, että, tota, pelimerkkejä käytössä täällä ja perussit jossain muualla. Että, että, että mutta toki, joo, että kyllä se nyt kertoo jotain, että, että me ollaan tässä useampana vuotena nyt olla, ollaan oltu näissä niin lohkopeleissä mukana. Että, mm. että, että niin kuin sanoisin, että ollaan me jotain niin kuin hy, hyvin tehty, että, että, noihin kilpailuihin pääsee mukaan. Että Näin just. aika niin kuin pienenä joukkueena, jos mitä budjettiin tulee, niin kenen sijassa me siellä kilpaillaan. Niin. Näin just. Haluan kiittää molempia haastattelusta. Milloin seuraava seuraava konferenssiliikamatsi, mitä se on? 24. päivä, eikö se ollut lokakuuta? Joo, torstaina joo. Minski tulee tänne vieraalle. Sinne vaan, onks, eihän sitä vielä, onko myyty loppuun vielä? En usko, että vielä, vielä on myyty, että, että kello 22.00 on kickoffi, että myöhäinen, myöhäinen peli. Että... Tunnelma katossa. Kyllä. Hei, öö, sen pidemmittä puhetta. Tuota, kiitos vielä kerran vierailusta molemmille ja tsemppiä nyt vielä niin loppurutistukseen on europeleihin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.